Tässä lisävalopaneeliasennuksessa käytin tämmöstä Arctic Bright LED lisäkaukovalopaneelia tai kahta semmoista, koska johtosarja oli 2 lampulle ja auton keulassa oli sen verran tilaa. Mutta tässä johtosarjassahan on 12 volttinen järjestelmä. Tässä on tämä alkuperäinen kaavio. Niin kuin huomaatte, täällä on katkasin, relee ja akkuille johot. Ja tämä ottaa suoraan tuolla napilla vaan tämän lisävalon päälle. Tässä ei näy tätä herätevirtaa ollenkaan tässä johtosarjassa, mutta katsotaanpa sekin myöhemmin. Eli nämä piti muuttaa ja sitten muutettiin sillä, että saatiin kaukovalloilla toimimaan paneelit ja sitten ne sai myös pois päältä, että sai normivalot päälle. Katsotaanpa nyt, miten mä laittoin tämän. Laitan myöhemmin tuosta tuon kaavion tulemaan. Tähän pitää vaihtaa 2/4, koska herätevirta tulee tuosta lampulta. Se on 2/4. Nuo kyllä passais, ne on 9-32 volttia, mutta 2/4 rele. Kun se on kytketty tuo uusi relee, niin tänne tulee 12 volttia tälle akulle ja tänne. Ja nämä on kytketty sarjaan, niin täällä on 25. Eli nämä johot kytketään nyt 2/4. Eli ne on nyt yhdistetty. Tuolla on vielä tuo erillinen sulake. Eli mulla on akkuilla 24 volttia kiinni, selosulake. Johto lähtee tänne keulaan. Eli rungosta tulee tuolta johto. Nämä yhdistyy. Nämä valot. Tämä ja tuo alempi. Parkit tulee yhdellä joholla. Ne on tuosta liitetty ja menee täältä valolle. Ja johtosarja 2 kummaltakin valolta tuosta menee tätä pitkin. Ja tuolla on rele. Sitten tämä punainen johto, joka menee hyttiin katkasimelle. Se tulee tuolta pitkältä valolta suoraan. Tuolta. Ja valkoinen tulee sitten tuota johtosarjaa pitkin takas tänne relleen. Tuo muistaa vaihtaa 2/4. Eli mulla on vielä kytkemättä tämä. Tänne tulee nyt pitkiltä virta. Tässä on nyt nämä normaali katkasi. Niin me joudutaan vähän muuttaa tätä. Katsotaan, miten tässä käy. Eli tältä entiseltä tässä oli valkoinen, sininen, musta. Niin siitä ei tarvita, kun se valkoinen johto. Ja tämä tulee tuolta pitkältä valolta suoraan. Tämä menee relleelle ja sytyttää nuo. Tällä saadaan päälle ja pois. Nuo LED-valot.
Pitkät. Pois päältä. Eli tämä kaavio. Piirretäänpä tämä nyt uusiksi. Meillä on tässä tämmönen lisävalopaneeli. Tässä on meillä tämä auton valo. Täällä on parkki, ajovalo ja pitkä valo. Näistä lähtee tämä herätevirta näistä lisävalloista. Tämä vetään ajovalon valkoiseen johtoon. Sitten ne syttyy silloin kun ajovalo on päällä, niin tuo päivävalo näihin lisävalloihin. Eli kiiluu sillä himmiästi. Tämä kytkin täältä vaihdetaan kokonaan pois. Tämmöiseen kaksinapaiseen kytkimeen, päälle pois kytkin. Mutta tämä voi myös laittaa tuohon parkkivalloon, jos haluaa, että ne pallaa himmiästi silloin kun parkit on päällä. Mutta ne kyllä sammuu sitten kun laittaa ajovalot päälle. Eli itse kytkin ajovalloihin. Sitten tästä johtosarjasta, joka tulee hyttiin, jossa on tämä entinen kytkin, niin täältä otetaan vain valkoinen johto tähän uudelle kytkimelle. Sininen ja musta jää pois. Sitten täältä pitkältä valolta otetaan virtajohto tuonne kytkimelle toiseen nappaan. Nyt tämä toimii päälle ja pois ja viiksestä. Eli pitkät menee päälle, kaikki pitkät lisävalot, jos tämä on päälle asennossa. Ja jos se on pois päältä, niin viiksestä ei toimi kuin omat pitkät valot. Ja jos kuorma-autoa vaihdatte näitä, niin tämän relleen muistatte sitten vaan vaihtaa 24-volttiseksi, koska tuo valojärjestelmä on 24 volttia. Mutta jos normaali autossa, niin ei tarvi vaihdella näitä mitään. Näin vaan kytketään sitten. Toivottavasti tässä tuli yhtään järkiä, mutta näin minä tein ja hyvin on toiminut. Pitkät pois. Nyt on normipitkät. Nyt on normivalo. Kyllä nyt näkyy.